te olette täällä? Okei, okay. Löytyy kyllä aika monta syytä. Mitä te teette? Niin no, tai siis kysytään näin, että mitä sä teet? Me ollaan etsimässä yhtä ihmistä ja palauttamassa sille moottoripyörän kypärän. Ja sä pääsit kuteutua sen perään? Nee, kun mulla aina. Aa. Niin joo, niin se taitaa olla. Joo joo. Teekö aika kivaa sille? On kyllä kiva. Siis kokeilla. Mun täytyy sanoa, että mulla on vähän sellainen identiteettikriisi, kun mä olen pienet tissit. Mä ajattelin tälleen peittää sen, että ketään ei niinku katso niin, sille. Niin sä ajattelit pukeutua miehen. Tuohon teräsmiehelle oikeisen tissit. Niin no, siis ota hemmen sinusta. No joo. Vittu sä oot pihalla. Niin on, tää on kiva pukupuista. Kiva pukupuista. Miksi te ootte pihalla? Niin. Eiks teillä ole kotia? Ei tietenkään. Te olette kodittomia. Kato, mä oon semmonen, että mä yritän auttaa sellaisia ihmisiä, joilla on ongelmia. Millä sä meinasit auttaa? No missä sun kypärä on, mutta se on palauttaa? Se on autossa. Ja mitä helvettiä sä sitten? Siis ei pitää mukana se, että ei ei se kaveri autossa. En mä tarvi kypärää. Ollaa. Mahtavaa. Joo joo. Mut saatte sitten mennä kotiin vielä? Ei tietenkään. Ei siis siinä on se aika, mitä viimeistään. Eiks 10 ole kotimenoaika? Ei. Juu. Ei saa mennä ennen huomista. Mitä pahaa teidän vanhemmat tekee? Tekee kaikkea. Koskettelee hirveästi. Siis pitäisikö lastensuojelun ottaa yhteyttä? Ei. Sehän on niinku vähän incestiä. Nyt puhut kyllä aika pussiin meihin tässä. Että... Kunti koskettelee kissoja kanssa. Vittu sä oot sekaan. Nyt menee kyllä aika yli tää homma. Siis mun mielestä te puhutte niinku vähän ympäri. No ei vissi välttämättä. Pitäisikö ottaa se rautalanka teille? Anna niin, sitä rautalankaa. Se rauta. Niin kato, kun monesti kun miesten kanssa juttelen. Haluatko se selittää enemmän? Oh, sit väännetään rautalanka. Mm. Aivan mä oon ihan tän tilanteen tasalla. Asia pieni. Tässä on kyllä vähän niinku... Helvetin hyvin väännetty. Etevä kaveri. Tuolla on aika hieno semmonen. Iso rauta. Se oli todella niinku äijien rauta. Oletko tässä... nähnyt siellä? Joo joo. Tässä on nyt se kuuluisa huumoria, että väännetään rautalankasta. Joo. Mä ymmärsin sen. Kyllä. Ootko asia pihi? Joo, se on harjoa se pihi. Hyvä. Jatketaan. Pystytkö sä selittää sitä, että miksi supermies on niinku supermies, miksi se sua menettää ainakin teräsmies? Niin. Niin. Se on eri asia. Täysin eri asia. Mm. Vittu, nyt meni kyllä kukkoihin. Se ei oo mikään Steelman, kato. Ja onko mut hei, teräsmiehellä punaiset hiukset? Mä olen Super Doris. Oho. Mulla on... Mä onko harrastan... silloin punaiset hiukset? Joo, mä harrastan musiikkia ja mulla on videoita tuolla hiukset aika paljon. Miltäs niitä, miltäs nimeltä niitä oikein löytää? Super Doris. Mä olin tuossa Ellivuorossa katsomassa. No, Kiljo. En. Oota, nyt se lähtee. Korvat lukkoon. Vittu, että meni kyllä lukkoon ihminen. Heti kun tarvitsee vähän kiljua, niin... En osaa kiljua. Kirjoitaks yhdessä? Se oli nyt vähän... Just sattu kyllä sitä päähän. Tuo. No juu, et tietenkään. Nyt kyllä sattu. No mut ei. Me jatketaan matkaa. Joo, ootteko te ihan niinku näin lahesta vaikka tähän? Eikö me ollaan hyvin käyty? Ei tänne kannata tulla. Nähdään. Joo, me uutellaan näin. Morjesta.